tavallaan rytmi, koska tällainen... Tämä on kyllä kunnolla ilmaa. Jotenkin niin käsittämättömän sellaista pienipiirteistä tuo polo kuin niin isoon maisemaan. Jotenkin niin sitä terävää mutkaa. Oh, ja terävää kiveä joka. Ei mennä rinkautuminen. Jaa, mennään. Ei päässyt yhtään sellaiseen flowhun kyllä. Ainako, että ne on tästä ja sitten ei saatana heti taas joku jyrkkä mutka edes. No joo, se on uusi rata. Niin, eka kerta. Mennään tuosta, mikä kääntyy tuolta puolesta välistä, missä näkyy tuo pikku droppin. Joo. Niin tuo. Niin, ja sitten tuolla näkyy toinen tuonne pikku hyppyri sillä. Kyllä. Joo, kyllä tämä on ihan uusi rata ja... Tuossa on yllättävän jyrkkääkin paikka. Siihenkin ihan sokeutuu. Ei tajua muuta kuin sitä, kun vauhti kiihtyy niin helposti. Ihan hyvä, että sanoit ennalta sitä suoresta. Siinä olisi oikeasti hulluna vauhti. Joo, se on aika monesti. Ja kun se on koko matka, joo. Saa, niin kuin pyykkilautaa. No niin. Thank you.
Tässä tulee se troppi, niin ajaa vaan perässä, niin se näin. Ei se pahaa. Noista mä oon uskallin tulla. Joo. Ja tuokin on semmonen, että siinä on vaan pikkuisen. Ensimmäisen ei tarvitse tulla lujaan, mutta toiseen sitten ei nyt lujaa eikä hiljaa, mutta sopii. Pitää kattoa ja kiertää, jos näyttää pahaa. Ei ne pahaa tule. Kaikista helpoa, kun tulee vaan perässä ja kattoo, kun mennään. No ihan hiis. Käytän omaa harkintaa. Sehän tulis muutista. Joo. Tuo ensimmäinen hyvä, kun sen tulee vain hiljaa, niin se. Joo. Jos olis polkenut niin lujaa, että se on lyönyt aina sinne pohjalle. Ei, noihän ei ollutpa. Ei. Vaikka toihan näyttää täältä taas. Ja se on varmaan tosiaan yhtään ton pahempi se levin se, mitä mä en oo vielä ikinä usko. Ei, vaikka ne on tuommoisia pikkuisia. Joo. Ne näyttää aika pahalta, mutta ei ne ole sinne. Hei, toihan tuli varmaan kaikista pehmeitä alas.